iltaa. Mestari oli niin paljon väsynyt jo ensimmäisen illan jälkeen, että hän pitää kuulemma tänään vapaapäivää. Ei kai siinä. No, jatketaan me. Sieltä lähti. No se vehjänä. Noniin. Kyllä tää kaikki ihan ehjältä näyttää. Joo. Tämä kun me siirretään tästä 10-15 senttiä varmaan voisi ottaa eteenpäin ja tehdä pienen välipalan tohon ja sit luukut ja tolleen, niin siihenhän saadaan ihan hyvät tilat. Tonne mahtuu sit alle tankkia, tarvittais akkuja, mitä näitä sit on. Juu, ei mitään. Seuraava. Tää tulee olemaan vähän tieltäs varmaan, kun aletaan tähän tekemään sitä laatikkopenkkiä, niin eipä täällä tässä muutakaan, niin otetaan se pois. Jos tää nyt on sit jonkun sortin jäykisteenä tossa, niin tuleehan tähän sitten kuitenkin tartuntapintaa tonne, niin otetaan pois. Nonni. Jotkut vanerikappalat noihin on pystyyn laitettu, kuidutettu ja sinnehän ne on märäntynyt. Tähän jos tehdään joku vanerilevy tai semmonen, niin pistää siihen sitten jotkut kappalat, mihin saa noit kantapäitten kanssa sit painettua, jos joutuu soutelemaan pahemmin. Pikkusen täytyy viimeistellä sit vielä rälläkän kanssa tosta ja joutuu oikeesti pölyhommiin sitten. Rälläkän kanssa hiukan tasoittelee ja kuiduttaa näitä hiukan tosta umpeen. Eiköhän siitä hyvä tehdä vielä. Sitten vielä täältä. Etupenkki. Kato. Siitä vaan. Kato! Sekin lähti. Nyt on helpoimmat tehty. Aina se on helppo purkaa, mutta jonkun pitäisi pistää nää sit vielä kasaan. Niin juu, unohtui ihan vallan tosta kun otin ton keulan auki, siellä nyt oli pikkusen vettä vielä tuolla sisällä, mutta kaikin puolin se nyt näyttää siltä, että se olisi ehjä. Ettei ainakaan täällä sisäpuolella näy, että jostain sinne sitten on päässyt vettä vaan. Mut muistinpa, että toi perälaita jäi vielä lavaamatta.
se nyt tuli tehtyä niin, että ei ollutkaan kamera päällä, mutta sieltä se lähti ja kovin se on märjän noloinen ja ihan keskeltä vaneria se on lähtenyt. Tai siis lähti äsken irti. Siinä on hyvä kappale, mistä tekee sitten sapluunan ja pistää siihen vähän vahvempaa joku lähemmäs parikymmentä vanerin kappala sinne, niin kyllä se sitten jo alkaa kestämään isompaakin konetta. Ei mitään, mä luulen, että se on iltapala hommia ja huomenna jatkellaan sitten taas. Huominen onkin vähän enemmän pölytöitä sitten, niin kaivellaan tuolta ensin toi koko loppuvanneri pois ja sitten aletaan tasoittelemaan reunoja ja etsimään vähän paikkoja, mihin tarvitaan kuitua ja käydään hiotaan noi reunat silleen, että sinne jää millin verran tavaraa ja vedetään siihen sitten kuituu kokonaan ylitte, koko reunan ylitte silleen, että siitä saadaan taas vahva, kun tää nyt on ihan täysin, se on aivan pletku, niin kuin Turussa sanotaan. Mutta joo, se on semmonen. Nähdään ensi kerralla taas. Jaahas, ja sitten on seuraava päivä. Mestari lähti esikouluun ja tulin itse kattele tänne, kun on vapaalla tämän päivän. Hiukan puhaltelin puhtaaksi täältä etupenkin alusta. Niin sieltä sittenkin alkoi näkymään tällaista pientä rasituspaikkaa. En tiedä. Tää ainakin on ihan selkeästi haljennut, mutta onko tossa sit vaan joku hartsin reuna tai joku, että pitää katella. Mutta toi nyt ainakin, sieltä tarvii vähän kaivella ja kuidutella se sitten. Sitten kun tehdään ulkopintaa, niin täytyy katsoa, että miltä täällä näyttää, että jos siellä on gelcoatin alla sit jotain murtumia tai sellaista. Lähdetään nyt tekemään tänään pölyhommia. Hiotaan tonne noit kuidutuspaikkoja ja noit mihin sit kiinnitetään tavarat takaisin. Ja sit kun on tehty kuituhommat, niin hiotaan kaikki puhtaaksi täältä. Ja katsotaan mitä löytyy ja mitä siitä sit tulee. Ihan ensi alkuun katsotaan, että mihin me päästään tämmöiseen epäkeskotyökalun kanssa. Voi olla, että se käy pieneksi hyvin äkkiä, mutta ei millään haluaisi alkaa rälläkän kanssa tai fiiberilaikan kanssa nostamaan tänne pölyä ilmaa. Se on niin inhottavaa. Mut katsotaan, alkaaks lähtemään. Joo, eihän tästä mitään tämän kanssa tule ainakaan. No niin, työkalu kiiris taas. Siellä on yksi puhallin pyörimässä. Liikuttaa 8000 kuutioa tunnissa ilmaa läpi talvin, niin ei hiukataan pölyämisen kelta. Sitten otettiin perus Piltemon paineilma fiiberilaikka tai fiiberikone ja siinä on 16 laikka, että nyt mennään karkealle ja aletaan rauhia vähän kovemmalla kädellä sitten. Lähtee syömään. Hyvin se reunan siinä syö. Hyvä muistaa myös se, että kannattaa melko karkean joka tapauksessa sijoittaa reuna, koska se aina sit palataan laminoinnin tartuntaa, mitä karkeampi tartuntapohjaisia on. Siinä on aina rouheampi tartuntaprofiili. Tämä alkaa olla jo sen ikäinen, että pelkkä kemiallinen tartunta ei enää riitä, että tarvitsee saada myöskin mekaanista tartuntaa aika paljon paremmaksi. Tämä nyt näyttää ihan hyvältä. Alkaa siitä lähtemään ihan hyvin ja tekee tosiaan karkean tartuntapinnan siihen. Tästä on oikein hyvä jatkaa. Mä luulin, että meidän työkalu löytyy.
No niin, se on nyt karhennettu. Muutama paikka on, mihin tarvii pikkusen vielä jonkun vähän pienemmän hiomakoneen kanssa tulla. Et päästään tuolta. Mulla on semmonen pieni Rolok-työkalu, mihin saa sit hyvin nailonlaikkoja, niin niitten kanssa saadaan viimeisteltyä sitten tämä. Täällä on pari kohtaa, mistä mentiin ton uloman kuoren kanssa puhki, mutta niihin sit pienet tupot lasikuituu ennen kuin aletaan kiinnittää penkkiä paikkaan, niin ei oo sit mitään riskiä siitä, että pääsee vettä väärin paikkoihin. Tai no ihan toi nyt väärä paikka on. Kyllähän se tuolta takalaidan kautta tyhjäksi saadaan, kun otetaan vaan veneen ranturille nostettaessa otetaan toi mikä tää nyt on? Toi alatulppa. Niin, alatulppa otetaan sieltä pois, niin siitä hyvä tulee. Täällä on vielä tämmösiä paikkoja, niin ei oikein viittinyt ton fiiberilaikan kulman kanssa lähteä ajamaan, ettei mene vaan turhaan puhki. Niin näihin tullaan sit pienet touch-upit tekemään Rolokin kanssa, niin sit tulee hyvä. Eipä tässä ollut sen kummempaa. Mulla meni tosiaan mä oon käyttänyt millin laikkaa tossa fiiberikoneessa taustana, niin tukitallana, niin sehän lähti, en mä tiedä mihin mä sen nyt laitoin. Niin sehän lähti sieltä oikein iloiseen irti, niin otin sitten ihan oikein fiiberitallan tohon rälläkkään, niin pääsi vähän painaa paremmin sen kanssa oikeastaan. Et paljon nopeampi se tän kanssa oli. En nyt ottanut videoa siitä, kun se nyt on ihan yhtä ja sama mitä te jo näitte tässä. Tai ootte nähnyt jo pitkän tovin, niin ei kai semmoista jaksa katsoa loputtomiin. Katsotaan sitten kun lähdetään näihin seuraaviin paikkoihin, niin otetaan siitä sit taas vähän filmimateriaalia, niin nähdään sitten tulevaisuudessa, että on edes jotain tehty. Mut joo. Seuraavana sitten on nämä kantapäitten tukipaikat. Sitä varten ne on hyvä, kun soutaa, niin sä saat ottaa kunnolla tukea kantapäitten kanssa lattiasta ja painaa kunnolla airon kanssa menemään. Olkoon te sit vaikka soutunännit, en mä tiedä mikä niiden oikea nimi on, mutta nyt niillekin on nimi keksitty. Soutunännit. Se, että tähän tulee sitten tasavanerit tähän lattialle, niin niihin voidaan sitten laittaa semmoiset listat samoihin paikkoihin about, että pystyy sitten jalan kanssa hiukan ottaa tukea, kun painetaan menemään kunnolla airojen kanssa, kun verkkoja lähdetään kokemaan. Ei mitään. Jatketaan karhennuksia näiden muiden paikkojen kanssa. Sitten ihan loppuviimeksi käydään kaikki paikat läpi sen Rolok-koneen kanssa ja nailonilaikan kanssa. Päästään sitten hiukan pyöristelemään ja katsomaan tuolta noita reunoilissa. Mutta ei mitään. Otetaan nyt pieni pätkä siitä, kun näitä tosta noin pyöristellään ja kaivellaan auki, niin eipä siinä paljon uutta nähtävää ole. Kaikki tää on jo periaatteessa nähty, mutta pistetään nyt kuvaa kuitenkin tulemaan. Nyt alkaa olla pikkuhiljaa noi kaikki karhennukset tehtynä. Otetaan vähän ulospäin. Niin. Karhennukset karhennettu ja otettu reunoja hiukan pois ja kaikkea. Mä otin ton perälaidan myöskin. Siitä ei nyt tullut otettua video, mutta se oli sen verran väkivaltainen tapahtuma, että eipä se olisi kyllä ollut perheen pienimmille edes sopiva. Tätä mujua sit vaan tulee, että ihan perusteltuu se, että tekee pölyhommat silleen, ettei mestari ole itse paikalla. Sitä on meinaan ihan älyttömästi ollut ilmassa. Sitten kun on läpiveto, niin suuri osa, tai osa siitä ainakin on mennyt myöskin pihalle jo. Tosiaan mainitsin sen Rolok-työkalun. Se on jossain tuolla. Se on ihan vaan tällainen pieni pistoolimalli, joka no, se kuitenkin on tollainen, pyöräytetään siihen paikkaan, niin siihen saa erinäköisiä hiomapäitä ja karhunkielihommia. Tässä nyt tuli käytettyä nailonilaikkaa ja sen kanssa pääsi sitten tällaisiin kaikkiin pieniin paikkoihin hyvin tuommoisiin pieniin nurkkiin ja
Sitten vähän pienemmät, tai siis vähän niin kuin tämän fiiberin ja Rolokin välistä, niin sitten on tuommoinen pienempi keskikokoinen fiiberilaikka, niin hyvin niiden kanssa sai lähtemään. Nyt alkaa olla periaatteessa reunat puhdistettuna, tai siis karhennettuna ja loivennettuna silleen, että näihin pääsee tekemään pikkusen pienimpiä kuituhommia, ja sitten ne hiotaan pidemmälle ja aletaan tekemään oikeat kuidutusta. Tänne tulee tosiaan uusi vaneri sitten, se kiinnitetään parin katkokuitumaton kanssa kiinni tonne takalaitaan, tai sitten käytetään peanut butteriat, eli semmoista hartsin ja erinäisen kiintoaineen yhdistettä, ja se pistetään väliin ja puristetaan ruuvien kanssa, tai siis puristetaan yhteen. Tässä nyt voi käyttää ruuveja, kun tonne täytyy ulkopuolella kuitenkin pistää 1-2 katkokuitua, kun se on vähän mitä on. Se laitetaan sinne kiinni tosiaan, ja sitten se kuidutetaan tänne sisäpuolelle ylitte silleen, että se jää sinne sandwich-rakenteeksi. Ja sitten kaikki reijät, mitä siihen tehdään, niin ne vielä kyllästetään hartsin kanssa silleen, että ettei se puu pääsisi sieltä imemään mahdollisesti sinne joutuvaa vettä. Tällainen homma nyt tällä kertaa. Sitten on vielä edessä toi, että ohennetaan tästä reunalista silleen, että sinne jää joku millin verran tavaraa alle, mikä jää siihen sit vähän niin kuin muotiksi. Ja siihen ylitte vedetään sitten semmonen 0,5 sentin kerros lasikuituu silleen, että saadaan taas jämäkäksi nämä kyljet. Sitten mietin sitä, että tänne mihin tulee sitten airoja, niin niiden kohtaan tekisi pienet polviot silleen, että kun soutaa, niin se ei pääsisi nutkumaan toi kylki siinä. Että semmoset muutaman sentin polviotkin, mitkä sitten kiinnittää tonne kourun reunaan, niin nekin auttaa jo hyvin paljon siihen, että tulee jämäkämpi tästä kyljestä. Ja sitten saa nähdä, että tämä nyt vaikuttaa vähän siltä, että koko sisustan puolelle saa pistää, kun sen on hionut ensin hyvin, niin saa pistää sitten 1 kerroksen katkokuitumattoa ihan perästä eteen asti silleen, että saadaan sinne tämä vanha pinta tavallaan niin kuin suljettua tämä vanha pinta sinne silleen, että ei täällä on vanhoja kräkejä pikkusen silleen, että ei sinänsä rasitushalkeamia, vaan sellaista ajan tuomaa haperoa, että tässä on kuitenkin tämmöinen mälli lasikuitu ja siinä on niin paljon haihtuvia yhdisteitä, että vuosikymmenten saatossa ne edelleen sieltä pääsee pikkuhiljaa haihtumaan, niin se menee niin paljon kasaan, että se sitten pääsee heikkenemään myöskin senkin kautta. Totta kai aika tekee muutenkin tehtävänsä. Et ei se nyt sinänsä heikko ole, mutta se, että siihen tulee sellaista pientä hämähäkinseitti halkeamaan, niin sen saa sinne sinetöityä alle, kun pistää yhden mattokerroksen tähän päälle, niin sitten ne pysyy siellä ne halkeamat alla. Eikä ne tule näkymään enää siihen pintakerrokseen sitten, kun jos tähän vetäisi sitten hiois, vaikka kuin hyvin hiois ne halkeamat ja vetää siihen pohjamaaliin, niin se voi alkaa näkymään siitä aika pian jo sieltä alta ne halkeamat. Ja sitten ei ole enää yhtään kiva, kun tehdään tämmöinen pikkunen projekti tähän näin, niin kuin mä ekalla videolla sanoin, että tehdään pieni huolto. No, miten kävi? Se kuuluisa mopo. Nyt tarvii vielä tuolta katsoa hiukan myöhemmin. Ja sitten tosiaan tää ohentaa tästä tää reuna. Ja sen jälkeen alkaa ollakin puhdistusta vaille ja valmis lasikuituhommiin. Täytyy käydä tuolla paikallisessa kuitukaupassa Vendashopilla silleen, että hakee sieltä hiukan hartsia ja täyteaineet ja mattoja hieman, niin päästään sitten oikeisiin töihin näiden kanssa. Ihan hirvettää pölyhomma. Mutta suurimmat alkaa olla ohi. Luojan kiitos. Jaha, sitten voidaankin aloittaa täältä tämän reunan kohentamista ja sitten sisäpuolella hiotaan myöhemmin, kun on valmennus sitten
Laitetaan hiossa silleen, että saadaan semmonen millirikkelvos jäämään siihen. Aika paljon joudutaan poistamaan niin tästä päätyyn asti. Sitten tuolta sisäpuolella niin tosiaan tehdään pienet reunaohennukset silleen, että siihen saadaan kunnon tartunta kiinni. Saadaan taas kunnon jämäkät näistä pyöristä. Katsotaan mitä tulee. No niin, siinä nyt näkyy hiukan mitä siellä on odotettavissa. Jotain lasikuitukittauksia sinne on tehty alle. Sitten on tällaisia vähän heikompia kohtia. Laittaa sinne vastapuolelle teippiä ja kuidutetaan yli, niin se kyllä sit saa sinne pohjan, että siinä kohtaa kun vedetään pitkää mattoa tuohon päälle, niin ei se vie sit tosta enää läpi, että saadaan siihen vähän parempi kestävyys myös. Aika kauheet hommaa vaan. Semmonen tuli vielä tehtyä, että mä otin nyt tuolta ton pätkän vielä pois tosta takkaa. Mä ajattelin ensin, että se tuo tuolta välikerroksesta vettä pois, mutta eihän se oli vaan tommonen onttoputki, mikä oli päästään suljettu, että tyhjän panttina se siellä on. Mä otin sen nyt pois ja ajattelin, että mä teen tosta pienen kopion silleen, että siitä saadaan tehtyä tohon toinen kappala ja tämä kuidutetaan tohon kiinni silleen, että se tulee tänne kiinni asti. Koska kyllähän toi nyt tossa keskellä ollessaan pientä polvion funktio toimitti silleen, että kun siihen laitetaan nyt moottori kiinni, niin se alkaa painamaan tietenkin perään niin kuin näin. Ja sitten kun sinne pistetään vielä vähän voimaa sisään, niin se alkaa painamaan vielä enemmän, kun potkuri lähtee työntämään vähän niin kuin yläviistoon tuolta. Tai pakottamaan takalaitaa niin, että keula lähtee nousemaan ja perä lähtee laskemaan, niin täytyy sinne saada hiukan silleen, että se voima välittyy myöskin tonne rungolle kunnolle, ettei se kaikki on vaan pelkästään ton takalaidan hommia. Niin mä ajattelin, että tostahan tekee pienen kopion ja tekee niistä ns. Pikkupolviot siihen ja sittenhän se jo auttaa hurjasti kuormaa, mikä tulee sitten taas tähän takalaitaan. Että semmonenkin sitten tuli mieleen, niin tehdään myös silleen. Ja sitten kun noi polviot on tuossa paikoillaan, niin siihenhän saadaan sitten ruuvattua vaikka vaneri kiinni ja saadaan sinne sitten bensatankki ja jos tarvii, niin akku myöskin. Semmosia. Ja niin tuli vaan mieleen, että tossa kun oli juttua siitä polviohommasta, niin eihän meillä ole näitä kuin yksi. Niin meidän tarvii jostain saada toinen vielä. Niin mä ajattelin sitten, että me otetaan tämä ja pistetään tänne sisäpuolelle alumiiniteippi ja sitten sinne laminoidaan 1 kerros katkokuitumattoa. Ja siinä kohtaa kun se alkaa kovettumaan, kun se on kovettunut vähän matkaa, niin sitten se otetaan sieltä pois se kuidutettu katkokuitu. Ja siinähän meillä on sitten oikea muoto, minkä päälle lähdetään laminoimaan hiukan kestoa, niin sillähän siitä tehdään toinen kappale, mikä sitten tulee tähän. Tai ainakin pitäisi. Ja mä en saa nyt millään tavalla fiksusti kameraa aseteltua tänne, enkä rupea pöytää laskemaan niin paljon, että mä saisin kameran sopivalla korkeudella, niin mä teen nämä hommat nyt tuossa kameran
ulkopuolella tai off-kamera, mikä se sitten onkaan suomeksi tai turuksi, niin palaamme sitten sen tiimoilta, kun se alkaa olla siinä kunnossa, että se on laminoitu sinne kovettumaan taikka sitten peräti se irrotusvaihe, niin katsellaan sitten taas. No niin, saatiin tuohon keulan päälle komia pöytä, niin katsotaan. Se on nyt siinä kivettynyt 1,5 tuntia ja tosiaan siellä on alumiiniteippi alla ja sitten siihen on märätetty 200-300 katkokuitumattoa, niin katsotaan nyt sitten, lähteekö ne edes irti. Vähän pehmeää on vielä, mutta niin sen pitikin olla, että se on pikkusen vielä elastinen sen suhteen. Saadaan sieltä ilmaa väliin. Simmotti se. Siitä vähän siistitään reunoin nämä pois ja heitetään paikkaan ja laminoidaan vähän kuitua ylitten, niin sehän on valtavan hyvä sen jälkeen. Kyllä se toimi, näköjään. Hyvä homma. Tuli nyt vielä tuohon kappalan päällä pistettyä 4 reissua 300 kuitua ja katsotaan sitten, että miltä se näyttää. Sitten mä tein tuossa, kun odottelin sitä, että se lesti kuivuu siellä vanhan kappalan sisällä, niin tein uuden vanerin tonne takalaitaan. Siinä on nyt 2 reissua imeytetty vanhaa hartsiin, niin mä luulen, että se alkaa olla sitten ihan ok, että saa sen pistää tänne paikoillensa. Täytyy nyt sitten katsoa 2 reissua katkokuitumattoa ja peanut butteria väliin, että eiköhän se siellä sitten pysy. Ruuvien kanssa vetää kiinni ja antaa kovettua, niin sitten voi ottaa ruuvit pois ja kuiduttaa sitten täältä kaikki pikkureijät pois ja täytyy vetää tänne sitten takalaitaan ulkopintaan vielä 2 reissua katkokuitua ja tehdä nätittää se sitten, niin hyvä tulee. Huomenna sitten katsotaan, mihin päästään jatkamaan. Näyttää ihan hyvältä tästä nyt tässä kohtaa tää homma. Jaha, seuraava päivä ja jatketaan hommia taas. Niin nyt on prepattuna täältä takalaita. Sinne tulee 2 reissua katkokuitua sitomaan ton takalaidan kiinni. Takalaitaan itteensä tulee peanut butteri ja sitten se vaan rutistetaan kiinni ja liimaantuu siihen yhteen sitten. Mä nyt karhensin tän, hioin tästä kaikki terävät piikit pois ja vähän karhensin sitä, että sieltä on kiilto pois ja tolleen, niin on sitten parempi tartunta. Varmistetaan vielä se. Nyt tosiaan sitten seuraavana. Mä alan lästin tänne nyt sitten kuitua. Mittailen 2 palaa ja lästin tonne kuidut ja sitten me sekoitetaan peanut butterit ja laitetaan tohon tuon vanerin sisäpuolelle ne ja ruvetaan ruuvailemaan sit sitä kiinni tähän. Takalaita menikin jo paikalleen. Sen mä nostin ja ruuvasin tonne. Siinä tosiaan sitten tehtiin semmonen peanut butteriksi sitä kutsutaan. Siis se on semmonen kitti, mikä sekoitetaan polyesterihartsilla ja siihen laitetaan sitten täyteaineet sekaan. Ja
sen levitin kampalastan kanssa siihen vanerin takapuolelle ja sitten se painettiin paikoilleen tuohon, mihin sitten aiemmin pistettiin ne pari kuitumattoa. Se on nyt siellä ja joka puolelta siitä levystä tursus välistä mäskii pihalle, niin tietää, että se on siellä kokonaan kiinni. Nyt me tehdään pikkusen tuommoista sekoitusta, että pistetään lasikuituhaketta tuohon hartsin sekaan. Noin. Niin saadaan siitä tehtyä semmonen täyteaine, millä me sitten kierretään vielä se koko ton vanerin reuna-alue. Saadaan tehtyä sinne pieni täyttö ja pyöristys silleen, että se on helppo sitten lasikuiduttaa ylitte. Ettei sinne tuu sit turhia ilmakuoppia tai ilmataskuja tai sellaisia. Sekoitellaan tosta ensin kivettäjät sekaan. Mä nyt on käyttänyt semmoista 1,5% seosta, että se antaa työskentelyaikaa. Et jos sen haluaa sitten kovettuvan nopeammin, niin sit siihen vaikka antaa vähän lämpöä, niin se kertaantuu se kovettumisreaktio sillä. Joo, sitten tosta. Tää on niinku tämmöstä lasikuitua, mikä on pätkitty pieniksi. Se on niin sanottu lasikuituhake. Pistetään sitä tonne sekaan nyt. Ja tosiaan kannattaa ensin sekoittaa hartsi ja kovettaja keskenään. Ja sitten alkaa lisäämään kiintoainet sinne. Pistetään vähän vielä. Kertakielon päälle. Ja tää on ihan sillä kuuluisalla perstuntumalla sitten, että mikä siinä on sitten paras koostumus mihinkin kohtaan. Et mä nyt teen vähän tommosen jytkymän tästä, että se pysyy tuolta paikallaan, kun se pursotetaan tonne väleihin. Ja silleen, että siitä pystyy hiukan muokkaamaan sitä reunaa pyöreämmäksi. Levyn reunaa. Lasikuitumatto itsessään ei tykkää hirveästi siitä, että on teräviä kulmia taikka syviä monttuja. Sinne jää sit helposti ilmaa väliin ja sehän ei koskaan tiedä hyvää näissä hommissa. Pistetään toi kiinni, ettei tapahdu mitään. Sitten kun me ollaan sekoiteltu, niin me pistetään tää tommoseen minikrippipussiin. Tää on tietty hirveän hankalaa näin. Pikku hetki. No niin. Koitetaan saada se kaadettua yhtään helpommin tänne. No missä on siellä? Nostetaan säkki ylös, painetaan se tonne nurkkaan toi materiaali. Tästä me saadaan hyvä pursotussäkki, sitten avataan tuolta ja aletaan pursottaa tonne levyn ympärille. Sitten mä otan myös sinne kittilastat, pari tollasta. Ja sitten kun pursottaa tonne, niin pursottaa sen sinne ihan pohjaa myöti. Tökkää ton kärjen ihan sinne pohjaan, ettei se jätä sinne mitään ilmarakoja. Sieltä täytellään.
tosiaan siinä on muutama ruuvi, millä se on paiskattu kiinni. Aloitin keskeltä ja hiukan koitin saada niin, että tehdään kerros kerrokselta keskeltä ulospäin. Silloin se painaa tota välissä olevaa mäskiä ja ilmaa pois. Niin tää kaikki mitä tässä on nyt pinnalla, niin se on sitä mikä on tursunut sieltä ylös. Niin sen kanssa on saatu tasoiteltua tätä jo pikkusen. Siellä nyt alkaa tuntumaan, että koko reunassa olisi nyt melko tasainen nakki tätä täyteainetta. Sitten on hyvä pohja lähteä kuiduttamaan. Otetaan hanskat pois tässä kohtaa ennen kuin ne palaa puukkiin. Sitten me otetaan pieni ilmaustela ja tasoitellaan sieltä vielä näitä. Tämän kanssa on aika hyvin muovattua tätä. Tosta vähän hivastaan. Tää nyt annetaan kovettua tässä välissä. Noniin. Nyt sen annetaan kovettua siihen. Ei annetakaan. No vedetään nyt tosta vielä kerran, niin saadaan reuna menemään hyvin. Noin. Sen on siellä hyvä olla. No kun ei millään voi lopettaa. Noniin. Nyt saa riittää. Sen näköinen se nyt on täältä takapäin. Niin täällä nämä vanhat reijät mitä on, niin niistä kaikista tulee hartsia läpi. Tosta tulee nyt itse kuitua ja peanut butteria läpi. Tuolta tulee joka reijästä mitä tässä on, niin valuu ainetta läpi, niin se on aina hyvä. Sitten tosiaan täällä on nyt tää reuna pyöristetty hyvinkin reilusti, että sinne saadaan sit alkaa painaa lasikuitua, kun se on kovettunut. Ja lasikuitu tulee tätä hiottua reunaa myöti silleen, että se kiinnittyy perälaitaan ja tuohon rungon puolelle hiukan, niin siihen tulee aina vahvempi rakenne sillä tavalla. Ruuveja ei jaksanut laskea. Niihin vedetään kaikkiin sitten vielä ruuvinreikiin kuitukitit ja sitten vasta kuidutetaan ylitte. Silleen, ettei sinne vaan pääse vettä missään kohtaa, mutta tuskin sinne pääseekään, kun molemmilla puolilla se kuidutetaan umpeen, niin se jää sinne kotelon rakentajaksi, niin se on hyvinkin vahva siellä. No niin, sitten on otettu ruuvit pois ja kitattu tästä hiukan suurimpia koloja ruuvinreikiä ja vähän tähän kölin päälle otin siitä hiukan tavaraa pois ja pistin kittiin siihen tasoittelemaan hiukan, että saadaan vähän tasaisempi pohja sinne kuidulle. Siellä oli vähän halkeamaa tässä alla, niin vedetään kuitua yli sitten molemmin puolin. Kun pohjaa korjataan, niin sinne laitetaan kuitua myöskin. Ja pistin vähän kittiä tonne alle vielä sitten ihan vaan varmuuden välttämiseksi, kun ei sinne oikein nähnyt kunnolla. Ihan hyvä se sieltä oli, mutta nyt se on vaan parempi. Niin hiotaan nyt vähän tasaiseksi ja aletaan tekemään kuituhommia sitten tänne takalaitaan. Jee!
vaan pitottamaan kuituun ja pistämään paikoilleen. Niin juu, tuli tehtyä tuossa muiden hommien ohella. Tähän keulapenkin päälle tämmönen luukkuaihio. Ajattelin, että miten mä ratkaisen sen, ettei tää luukku vuoda vettä sisälle, niin sehän tehdään niin, että kaikki luukun reunat osoittaa alaspäin, niin ajattelin sitten, että mä teen sen näin. Niin pistin pakkausteippiä tohon päälle ja laminoin siihen 5 reissua 4,5 katkokuitua päälle. Ja tää on nyt tässä pari tuntia ollut, niin katsotaan lähteekö irti. Kuulostaa ainakin siltä. Kato. Ai että. Sieltä tuli. Sinne pari jäykkäriä sisälle, niin kestää ihmisperseet ja ihmisen perseet. Nyt meillä lähti läppäri käyntiin. Mä panen tän takas tohon, niin se saa kivettyä siinä rauhassa. Onpahan irrotettu kuitenkin. Jes. Hommat jatkuu. Nyt on 4 katkokuitukerrosta tohon noin mitotettuna sinne päin. Niin kerätään ne tohon järjestykseen viereen ja aletaan tekemään laminointihommaa sitten. Mä nyt yritän tehdä tän niin, että tullaan suoraan tosta tonne rungon puolelle pohjaan ja kylkiin päin hiukan. Senhän voisi tehdä myöskin niin, että vetää lasikuidun pelkästään tohon takalaidan puolelle ja sitten tekee tänne mutkat jälkeenpäin, mutta katsotaan tuleeko tästä mitään tällaisten kappaleiden kanssa. Ja joo, reuna pitäisi olla revitty, mutta antaa mennä noin nyt vaan. Hyvänen aika, se on soutuvene. Ja homma menee niin, että mä nyt vielä puhallan siitä pois. Siinä on niin paljon nyt irtokuitua, että puhalletaan se vielä puhtaaksi. Homma menee sitten niin, että tää nyt kastellaan sitten toi alue ensin ihan pelkä hartsin kanssa ja sitten siihen lyödään matto päälle ja märätetään se matto siitä hartsin kanssa ja rullitaan ilmaa pois välistä ja lisäillään kuitua taas. Nämä ensimmäiset kerrokset on ne hankalimmat sinänsä, että niiden kestää vähän pidempään vettyä, että sit kun pistetään 3. 4. kerros, niin ne alemmat kerrokset kastelee sieltä jo aika hyvin satamattoa. Siinä kohtaa sit hartsin tarve pienenee myöskin, kun se tulee alakautta myöskin. Mut joo, prepataan toi alue nyt ja pistetään sitten hartsit sekaisin ja aletaan hommiin. Semmonen sitten tuli. Ihan ok. Lattialla pistin kanssa 4 mattoa. 4 mattoa, se oli 300 katkokuitua, mitä tuohon lattiaan tuli, mutta kyllä siinäkin nyt kuitenkin sen verran kerrosta on, että se on ihan ok, parempi ainakin kuin mitä se oli. Ja se nyt näyttää tuolta.
Ei se ole ainakaan mitään pahempia ilmataskuja näy toistaiseksi. Simmonen. Seuraavaksi varmaan tarveis katsoa sit nämä kylkien tai nämä reunat. Tasoitella loppuun ja vetää siihen muutama matto päälle. Ei kai siitä. Tämä täältä tähän.